Tänään ollaan Joutsenon venesatamassa. Tarkoitus olisi käydä kiertämässä Pöyhienniemi. Ei ole vielä ihan täysin terve olo, niin ajattelin, että vähän tällaisen lyhyemmän lenkin heittää tähän väliin. Tällainen Highbike Full 7, muutaman vuoden vanha laite alla ja tosiaan Pöyhienniemi, niin sitä kiertää sellainen luontopolku tuossa. Ja uusi mielenkiintoinen homma, että siellä on kapulalossi tehty sinne jonnekin kohtaan, mistä pääsee Muukon saareen, ja sinne on ilmeisesti ensi vuoden aikana tai ensi vuodeksi tulossa uusia polkuja. Käydään kattoo, löytyykö se tosta matkalta. Vähän. Täällä on ihan mielenkiintoista polkua ollut ajella. Ainakin aikaisemmin toivotaan, että sinne ei tehdä nyt mitään taas siloteltua paanaa. Että niitä on minun mielestä kyllä jo aivan riittävästi tässä kaupungissa. Varmaan siellä kuitenkin jotain tehdään. Pieniä helpotuksia sinne lossille asti, mutta josko se olisi tuolta toisesta suunnasta sitten ja olisi vaan osan matkaa, niin säilys vähän sellaista epätasaisempaakin maastoa. Tekisi jokaiselle varmasti ihan hyvää kuitenkin. Aina silloin tällöin käy aktivoimassa niitä jalan lihaksia tällaisilla epätasaisimmilla poluilla ja jalkapelissä. Nämä on tietysti näitä vaan omia mielipiteitä. Onkohan nää uusittu jossain kohti nää pitkospuut? Muistelisin, että tässä olisi ollut vähän kapiammat aikaisemmin. En oo kyllä tätä tänä vuonna tainnut käydä kiertämässäkään. Oho, ja siihen pysää. Itse tykkään, kun pääsee aina haastamaan itteensä ja aina niin, vaikka nyt sähköllä mennään, mutta kuntoilu ei ole itselleen näissä se ykköshomma, mutta se tulee siinä sivussa sitten. Jaha, siellä on mennyt pitkokset. Täällä.
Eikö muistas, mihin pitää mennä? Ei tää nyt eksy kovin etäs, kun tää rantoja pitkin kiertää. Vähän tuo laavu häämöttää tuolla ja se on valitettavasti ollut vissiin aika paljon ilkivalla kohteena. Vähän sellaisessa paikassa, että liekö tänne muuta kuin ihan paikalliset käyvät tuota. Harmi homma. Tähän on käyty oikein kunnostamassa. Toivotaan, että säilys kunnossa. Tosiaan, vaikkei tässä ihan täysin terve olo olekaan, mutta oli sen verran komea keli, että teki mieli vähän lähteä johonkin ulkoilemaan. Tääkin, jos olisi tasoiteltu sepelillä sellainen pyörätie tänne, niin siitä olisi luontokokemus aika kaukana. Nyt jotain tällaisia pieniä pitkoksia välillä on jo kohdissa, mitkä tiedetään, että ne on tosi märkiä, niin sehän on ihan ok. Mut sellaiset täysin sileet murskepaanat keskellä mettää, niin mun mielestä vihoviimosimpia hommia. On toki vaan omia mielipiteitä ja mä tiedän, että on vastakkaisiakin ja saa ollakin. Ja pitäähän niitäkin tietty olla, mutta niitä ainakin tässä Lappeenrannassa jo aika paljon on rantaraitin myötä. Mikä kohtaa? Tuolla taitaa ollakin jo vähän lossia näkyvissä, niin käydään katsomassa. Mistä sinne sitten kulku tulee? No, täällähän on ihan komeen näköinen lossi. Se on vielä ketjulla lukittu siihen, ettei olekaan vielä ihan kaikkien käytettävissä. Taitaa ensi kesänä lähteä kokeilemaan. On kyllä hyvä, ettei ole tehty tänne vielä ainakaan mitään mursketteitä. Onhan tää paljon helpottunut kyllä, mikä tää oli, niin näitten pitkosten myötä, mutta tässä edelleen tällaista mukavaa juurakkoa.
Mikään kauhean pitkä lenkkihän tää ei oo, olikohan tää jossain 3 kilometrin luokkaa. Mutta tää on esimerkiksi Lappeenrannasta tulee radanvarsipolkua Joutsenoon ja Ahvenlamme ympäriltä ajaa polkuja ja sit tulee tänne. Niin. Siinä on sellaisessa asennossa tuo puu, että on haastava ylittää. Niin käy täällä kääntymässä ja eilee takaisin tuonne Lappeenrantaan. Tai minkä mittaiset polut nyt tuonne Muukosaareen sitten tulee. Nämä voi olla yllättäviä sitten, kun on liukas keli ja lehti päällä. Tai sitten tuollaiset juuret, kun lähtee topörän alta. Niin jäin kattelee ihan muita hommia. Ja sitten tuollainen lipsahdus. Kumpikohan suunta tässä nyt oli oikein? Lähdettiin tänne. Taisi lukee Luolakallioita. Josko me tänne jatkaa tuoda toista polkua kuitenkin vielä eteenpäin. Luolakallioita taitaa olla myös joku geokätkö, mitä on joskus tullut käytyä etsimässä. Ja on noita Niemessä muitakin. Joo. Meillä on kyltti, että luolat tuonne päin. Mokomassa hommassa hengästyy. Ei tässä on vielä ihan täysin kunnossa. Muutaman videon jo harjoitellut tällaista höpöttelyä tähän videolle, niin näet edelleen vähän hölmöltä tuntuu. Sen takia tätäkin osittain tulee tehtyä, että haastaa vähän itseään. Vie epämukavuusalueelle. Sitten siihen alkaa tottumaan. Ja sitten jos joskus pitää jotain videoita tehdäkin oikeastikin, niin on jo vähän valmiina. Ei sitä tiedä mihin sitä ikinä joutuu. Taas ollaan risteämä kohdassa. Ja jatketaan vielä eteenpäin. Vahvempi polku tänne päin.
Mulla tulee komia portaat rantaan. No tästä lähdetään ylöspäin. Niin on tän siis joskus ajanut, mutta en muista. Nää on ainakin kyllä uutta. Vanhat oli niin lahot, että ei se pysty ajamaan. No niin, johan me saavutaan takaisin venesataan. Tää olikin hyvin nopsa reissu. Täällä on toki tuossa toisella puolellakin vähän luontopolkua oikea käden puolella. Ei käydä tällä kertaa siellä ajassa.